Eli tässä on 3 makuupussia, kallis, keskihintainen ja halpa. Nyt otetaan selvää, onko tää oikeasti näistä paras. Mulla on tuolla rinkassa 3 eri makuupussia, mutta ennen kuin arvostellaan makuupusseja, niin etsitään sopiva paikka. Ja mulla on erittäin siisti idea siihen. Tässä on sänky valmiina. Niin tää on aika ideaali paikka testata makuupusseja. Eli tässä on 3 makuupussia, kallis, keskihintainen ja halpa. Nyt otetaan selvää, onko tää oikeasti näistä paras. Ja tosiaan nämä 2 mammuttia on samaa merkkiä. Toinen on untuvaa ja toinen on kuitupussi. Voidaan oikeastaan aloittaa tuosta edullisimmasta pussista ja lähteä tätä kohti pikkuhiljaa. Ulkona on tällä hetkellä semmonen 5 astetta pakkasta suunnilleen. Mutta ihan aluksi mitä voidaan huomata, että vaikka tää untuva pussi on kaikista lämpimin, niin tää on myös pakkauskooltaan näistä pienin. Eli huomataan heti yksi untuvan iso hyöty. Lämmin, niin tää myös pakkautuu tosi pieneen tilaan, koska untuva menee hyvin kasaan. Ja sitten kun sen ottaa tätä pussista kohta huomatta, niin se leviää ihan kunnolla. Eli siinä mielessä untuva on materiaalina äärimmäisen hyvä talvella. Eli aloitetaan tämmöisestä haltin vähän vanhemmasta 3 vuoden ajan makuupussista. Tämmönen ehkä kaikista bulkein näistä. Katsotaan minkä verran halti lämmittää. Olisi varmaan niin kuin lähimpänä tätä makuupussia. 150 saa perus 3 vuoden ajan käyttöön soveltuva makuupussi. Varpaat on jäässä siis tässä lyhyessäkin ajassa jo, että ne ei oikein lämpene tässä pussissa. Ja mä tiedän, että jos mä nukkuisin tän yön tällä makuupussilla, niin mulla tulisi aamuyöllä kylmä. Mä oon aika varma siitä. Todennäköisesti jo aikaisemminkin. Osittain sen takia, että tää on jo vähän vanhempi, mutta muutenkin vaan yksinkertaisesti, niin tää ei ole hirveän paksu ja tässä ei ole hirveän paljon täytettä. Että se alkaisi just täältä raajoista, jaloista ja pikkuhiljaa rupeisi tuntua sitten laajemminkin. Ehdottomasti hyvä makuupussi semmoselle, joka ei pakkasilla hirveästi retkeile. Ja hinnan puolestahan tää saa parhaat pisteet, koska tää on kaikista halvin. Sitten siirrytään tähän keskivaiheen makuupussiin. Fiber eli kuitumakuupussi ja tässä taisi olla noin Mammut -7 Perform. Tässä on Comfort lämpötila -1, Transition -7 asti, joka on limit, ja sitten siitä eteenpäin on risk range. Eli nyt on -5, niin tää on jossain Comfortin ja limitin välillä. Ja tässä makuupussissa on vähän edistyneempi tää kaula kiristys, eli tän saa kiristettyä ja sitten tän kaulan saa kanssa tuohon leukaan kiinni, että se pysyy kireänä. Ja sitten tää on kahisematonta kangasta tää huppu. Näin. Okei, nyt on makoiltu tässäkin hetken aikaa. Jalat on edelleen vähän kylmät. Se niinku huomaa, että tää ei eristä niin hirveän paljon. Tää on sen verran ohut. Mut kyseessä siis tosiaan Mammut Perform Fiber Bag. Ja halvin hinta mitä mä löysin oli 180 €, mutta yli 200 on yleisesti ollut toi hinta.
Muuten kaksisuuntainen vetoketju, eli tätä voi vetää myös ylöspäin tätä vetoketjua, mikä on ihan hyvä, sit jos meinaa tulla kuuma. Eriste on helppohoitoinen ja kestää hyvin kosteutta. Ja tää vetoketju on kyllä tosi hyvä, tässä on paranneltu vetoketju ja sen huomaa, että se ei juutu kiinni. Että joitain tämmöisiä pieniä parannuksia tuohon halvimpaan makuupussiin nähden tästä löytyy. Ja kuitumakuupussi, eli oikeastaan sama juttu kuin äskeisessäkin, helppohoitoinen ja ei hirveästi pakkaannu, vaan pysyy aika lailla sellaisenaan. No niin, ja sitten se kaiken kruunaaja, eli untuva makuupussi, mammutin myöskin. Nyt varmasti huomataan, kun mä otan tän pois täältä pussista, että miten paljon se lähtee pöyhiintymään. Eli sehän tulee ihan tämmösenä ja siinä näkyy jo miten se nousee. Se ehkä sopii tänne niinku talviväreihin paremmin. Tässä comfort-lämpötila on -10. Sitten transitio on -18 asti, joka on limit. Ja sitten riski alue -18 -40. Se mikä tässä on vielä lisäksi hyvää, tässä on myös tasku. Tuossa niin tässä on myös, että saa käden ulos. Jos esimerkiksi mä oon ollut kamiinateltassa yötä, niin on saanut käden ulos ja on pystynyt vaikka pistää kamiinaa tai muuta. Se on tosi kiva aamuisin ja no niin kuin erityisesti aamuisin. Ja sitten kunnon kaulakiristykset ja tästä varmaan huomaakin jo miten pöyheä tää. Oi. On tää kyllä mukavaa tää on. Tämmönen. En muista koskaan olisi viimeksi tullut syötyä, mutta on niinku konkreettisesti se hyöty siinä. Tässä on ehkä muutama semmonen kysymys, mihin haluan vastata. Onko toi halpa oikeasti käyttökelvoton talvella, niin ei oo. Mutta kyllä siinä varmasti kylmä tulee, että sit joutuu pukea päälle aika paljon sinne makuupussin alle. Jos sitä haluaa talvella käyttää tai jos ei ole muuta vaihtoehtoa. Että sit vaan huolehtii, että eristys on sen makuupussin alla on kunnossa ja että on pukenut tarpeeksi päälle sinne makuupussin sisään. Itse asiassa se eristys siinä alla on ihan yhtä tärkeää kuin sekin, että millainen se makuupussi on. Noista makualuista mulla löytyy muutama video myös. Kyllähän toi kalliimpi untuva makuupussi on selkeästi kevyempi ja lämpimämpi verrattuna noihin kuitupusseihin, mikä tekee siitä todella hyvän vaihtoehdon silloin kun pakkaustila ja lämpö ja sitten myös niinku paino on tärkeää. Noissa kuitupusseissa se ero ei ole mitenkään tosi dramaattinen. Kuitupussit on helpommin hoidettavia eikä kosteus vaikuta niihin niin paljon kuin näihin. Jos ei tee talviretkiä tai yövyt talvella ulkona, niin kuitupussi voi olla täysin riittävä valinta. Silloin vastaus alkuperäiseen kysymykseen tavallaan on, että kyllä. Mutta kesällä, jos sä kysyt samaa asiaa, niin silloin en olisi enää niin varma. Voihan kesäkin olla untuva pussi, joka on mukavampi, mutta silloin niillä ominaisuuksilla ei ole niin paljon merkitystä. Nyt on loistava ajankohta ottaa tämä kanava tilaukseen, koska mulla on todella hienoja suunnitelmia seuraaville videoille. Ja ne tulee tässä lähiaikoina. Eli paina alta tilanappia. Makuupussit on nyt arvosteltu. Kiitän videon katselusta tässä vaiheessa ja toivon mukaan nähdään sitten ensi kerralla. Eli moikka!